Jes, Jörg, täällä ollaan taas. Mestolla ollaan täällä. Juu, moro vaan, hei. Meillä on ongelmia täällä ihan helvetissä kohta. Tän... Se on Paskajärven kanssa. Meidän pitää vissiin siirtää näitä taas vähän tänne ylöspäin. Koska toi alkaa tulee pikkuhiljaa tuot niinku meitä päin toi saaste tuota noin. Niin siirretään näitä vähän tonne ylös. Ja huomasin myös yhden jutun tossa mun tiejutussa. Meidän pitää tehdä pari juttua sinne lisää. Noin, noin tos. Niin, tänne näin. Tarvitaan pari semmoista exit-rampia. Me varmaan tota pitää siirtää vähän pois tosta. Näin. Missä meidän tommonen juttu tos? Niin, me tarvitaan tänne tämmöset jutut. Et päästään niinku tänne menee. Miten pääsen tohon? No aika rankka tulee kyllä. Olisiko tommonen? Joo, nythän me äsken vaan oli sille, että tää tulee tää tänne näin, sit päästään tää tänne näin, mutta ei päästä pois. Ei päästä pois. Joo, toi pitää siirtää tossa vähän parempaan paikkaan. Ja tämä näin tungetaan tohon. Noin. Nyt on hyvä. Elikkäs, napataks tossa tommonen tie. Jysäytellään se tänne vaan. Ois kyllä siisti se yksi modi, mutta mä en nyt modeilta. Mikä sen modin nimi oli, kun Moveit? Mitä pystyn ottaa teitä silleen muokkaa aika näppärästi. Mutta tää nyt on tämmönen. Joo, nyt päästään eteenpäin täältäkin. Ihan kiva. Minä. Mitä nää tekee? Miksi nää vetää tähän niinku tulee täältä näin? Sitten vetää rundin ja sit vasta menee tänne. Miksi ne ei me tuu täs niinku tälleen vaan suoraan? Tos meni ihan oikein. Mut tää menti tälleen. En tiiä. Ja miksi nää menee, häh? Mitä nyt tekee? No en minä tiedä. Halo? Miksi nää menee tätä kautta tänne näin? Aika moinen juttu. Mikä hitto tää menee? Mä oon semmonen jeepi, mä katon hitto joku ihme juttu. No sekoilko siellä, mä sekoilin tänne näin. Okei. Okay. Hei, me tarvitaan taas vähän lisää tommosta taloa. Tehdään tohon vähän taloa. Otetaan tää tämmönen pikkutie. Tämmönen. Mä en oo mutkaa sen kiinni. Noin. Ei juma, nyt tulee ikäviä asioita tänne. Ei saatana. Ei, miksi sä oot tämmönen? Älä oot tämmönen tänään. No tehdään tohon tommonen. Hyi hitto minkä näkönen. Tää on aika hirveet meininkiä kyllä. Ne tarvii varmaan vettä kans. Hetkinen. Miksi tuolta lähteekö äsken vedet tuotona? Tässä vähän sähköä lisää. Tommonen. Tää toinenkin. Okei, suunnitelmas meille vähän tuohon tuommoista niin kuin puisto helvettiin. Tuon tulipalo. Olkoot. Mistä voitais mennä? Ei hitto, ton kyllä vois tehdä silleen siististi. Siirtäis ton tos pois. Tässä tämmönen juttu. Tää tämmönen mukava jutska.
Saisiko tätäkin siististi? No, revitään noin pois. Noin. Tehdään tohon itse asiassa pikkupätkä vähän tota suoraa tietä. Sitten tossa lähdetään mutkaan. Tohon. Sitten otan toi pois. Noi. Se on ihan hirveä, mutta ei haittaa. Noi. Nyt se on ihan hirveä. Miksi nää käy tää kääntymässä? Mä en tiedä. Niillä on joku homma siellä. Okei. Okay. Me tarvitaan muuta kauppojuttuja kanssa. Tehdään tohon semmonen niinku ton kokoinen puisto helvetti. Tähän tulee niinku puisto. Tähän nyt toisenkin päähän tommonen samanlainen, että... tämmönen. Noin. Sitten tähän tohon kesken kaikessakin siistä juttuja. Ja näitä sitten säädetään. Tähän tänne kuulkaa tolleen. No tohon nyt tulee tämmönen, koska siihen tulee semmonen nyt. Tohon tähän kauppoi. Sitten tohon vähän taloon. Täällä on kyllä hillittömästi kauppoja tää puolella. Nää tarvii sähköä, vettä, limu, häh? Alrighty. Paljon meiltä puuttuu? Ei ihan hirveesti puuttu, sinne eipä paljon. 7500 on seuraava. Juu. Kyllä sit jonkun verran puuttuu. Tehdään tonne. Tommonen. Ja sinne menee vettä, kyllä. Jysäytelläs tänne jotain. Hei, saisko tommosen tänne? Juu. Tehdään tollanen. Aika siisti. Okidoki. Sitten tää tehdään semmosia polkuja. Napataan tosta. Katoho. Siihen, että ei miksi tuli tollanen. Hei, hyi. Noin. Tehdään tästä semmonen suora tie tonne. Juu, erittäin cool. Mites nää meni? Tosta menee jonkin tonne. Toho. No melkein. Snää yhdistyy tälleen. Oh shit, bitch. Noin, juu. Mua vähän harmittaa oikeesti, kun näitten viereen ei pysty tekemään jotain niinku tyyliin jotain kiskoi. Onks niin siisti? Ei pysty tekemään, lol. Ois ollut cool. Eiks täällä ole jotain semmosia hiekkateitä, kyllä. Näitä ei pysty tekemään. Ei persi, tsekatkaas tää. Toi menee ihan paskaks kyllä. Otan toi pois. Mun ei sit saa kyllä sähkö, jos mä teen tän tälleen. Nyt sais tohon kaiken näköisiä juttuja tälleen. Sitten sinne tulee joku bensis. Aha, joku ihme konttimesta. Mikä helvetti toi on? Containers for you. No semmosen mä sinne halusinkin keskellä hito keskuspuistoa. Juu! Ihan jees. Aha, no kaikki containers and you. No niin sellaista. Just can't contain. No haistakaa home. Lähtikää helvettiin sen mun elämästä. Okei, no olkoot siellä.
Pitäisikö täälläkin puolella tehdä jotain siistejä mestoja? Tässä niinku dogeparkki kanssa. Ei vitsi. Tuo on kyllä helvetin iso. Tennisjuttu. Ja sit tommonen, mikä tää on? Basketball-juttu. Alrighty. Okei. Okay. Doge Park. Olisiko tohon? Kyllä niinku Doge Parkki pitää tehdä. Tääkin olisi tosi siisti tuo keskellä. Niinku, ei mitään järkeä. Oh my god, I'm again. Siinä pitäisi tää tie, että sen pystyisi tekemään sinne. Hei, kokeillaan yhtä juttua. Kyllähän tonne tie voi sää. Jos mä teen semmosen tämmösen mutkatien. Se onko tos? Saanko mä tehtyä tonne vielä? Tää on jo pikku tommonen pätkä suoraa tietä. Niin varmasti saa tehtyä jotain sinne. Sitten tuot. Ei jumma, menikö se vielä samallaan? No melkein meni. No se on ihan tarpeeksi huono. Okei. Okay. Sitten tohon noin Doge Park. Missä oli? Tuolla. Tää on Doge Park, kyllä. Mut siitä lähtee toi tie helvettiin. Voihan mä pistää sen tien sieltä uusikistakin. No takaa. Tuolta. Mahtuuko se sitä? No ei se mistään mahu. No voihan perse. No tää tämmönen ratkaisu. Noin. Ups. Saanko mä ton toisenkin tohon samallaan? No ei se kyllä ihan samalla ole. Mut haittaaks se? Ei. Sitten tähän vähän puita. Sille, että se niinku... Vähän enää kutitti. Haittaaks? Mitä? mitäs puimme tungen tänne? Nää on hirveen pieni, mut se ei haittaa. No hirveen pieni on kyky vähän haittaa. Eikö saisi niinku tämmösiä puskia oikeesti? Mitkä ois samankokoisia? Mä haluan tommosia pikkuhiton puskia. Pistä näin. Noin. Kyllähän tää on ihan kiva. Täällä on jengi ihan törkeästi kävelee. Menkää himan kävelee. Like so. Kyllä nyt on hieno. Nyt on hieno, kuulkaa. Saas kyllä se brussi olla. Ihan niinku tässä niinku normaalistikin. Jumalauta, tää vetelee jengi ihan törkeät määrät. Kattokaa nyt. Jengi on ihan innoissa. Nice. Oho, me tarvitaan helvetistä niinku asuinolot. Jokos me saa tehtyä noita tommosia ensaa. Ei sitten. Oisko tuota meille tuommoinen suora tee tähän? Tosta. Juu, tää on ihan tolleen pää. Näin. Tota pitää vähän sitten jatkaa tota tietä. Hetkin, se on tämmönen. Ups, se meni ihan mutkalle. Mikä tohon tulee? Eikö tää onko samaa tietä? Ei oo, hehe, lol. Lol. Noin, ja sit tonne tommonen. Tommonen. Sit toi helvetti tosta. Aha, miksi mä tein tommosen tien? Sitä ei moni tiiä. Noni. Noin. Pitäisikö meidän toi... Ei vitsi, onks tässä muuten
tuota tramlinjaa. Semmosta, mistä niinku... Ei, tää on hirveä tommoista. Ei jumalauta. Hirveetä linjaa. No, ei haittaa. Niin mä tein tännekin tämmösen ihmettiä. No juu. Ups, en mä tommoista halunnut. Noin. Ja tossa on näköjään tommoset kohdat, mihin voi tehdä tolleen. Ja tolleen. Ja noin. Ja sit vaan. Hups, no juu, tähän tommonen yksi tommonen. Sinne haluu varmaan. Kyllä ne haluu. Hirveesti nää haluu vettä. Oho, nyt ahista. Oh shit. Noin, muhkeeta. Ei, perskele. Kyllähän tässä kaupunki tulee. Paljon mä nähtyn? 16 minuuttia. Säädetään puskaa. Säädetään lisää puskaa. Noin. Siitä tuli ihan kiva. Eikä tää nyt hirveesti haittaa toi tossa noin. Se on ihan siisti. Saatiinpa tehtyä tonne noin. Hei, katsotaan jos saatais nyt tehty semmonen kiva tommonen kiska tänne. Sä olet joku bensis. Tehdään tolleen. Ah, tule sinne vettä. Juu. Mites sähköt? Juu. Nyt vähän jännittää, miten sen tulee. Ui vitsi, sieltä on Wedgepole-juttuja. Eco-friendly shoppe. Nice. Aika nice. Tuliks tänne jo? Mikä sen tuli? Okei, okay, just can't contain. Kivasti tommonen puutos edes. Saisko sen paskottua? Nois. Tosta noin. Juu, kiva. No toi olis kyllä voinut olla piilostoja tuolla. Hirveen kokonainen traktori tuli. Jumman läätä. Alright. Miksi tossa ei oo mitään? En uskalla muuttaa siihen. Tonne voisi tehdä kans jotain siistiä. Esimerkiksi vähän taloja. Juu. Sähköä riittää, vettä riittää, kaikkia riittää. 2000 asukasta vielä saadaan level up. Level up, vaan mikä helvetti olikaan? Miksi täällä ketään? Juu! Tehdään tohon vähän tietoa. Sitten nyt tulee hirveän näkönä. No ei saa haettamaan. Saisko tohon puisto? Menisikö tohon kivasti? Joku semmonen hillitön puisto on. Kyllä se menee nyt siihen. Ujuma! Ihan vahingossa tommonen. Ei perse. Noin. Siinä tarvitaan vettä myös tonne. Pistetään sinne vettä sitten. Noin. On tää kyllä helkkutin iso mesta jo. Talo niin suotanasti. Sitten kun saadaan vielä noin isommat alueet, niin tosta Main Streetin vierestä ainakin päivitään kaikki semmoiseksi isoksi taloksi. Niin kyllä tulee liikennettä. Mites mun meidän liikennettä? No ei tää kovin pahaa. Hyvin toimii. Mites tää? Tääkin toimii. Kyllä siellä auto menee. Ja sitten tää ihme, mitä tää menee tätä mopoa? Niin tää menee tämmösiä hito vessoja. Juu. No menkö sinne? En kyllä tommosia uskata ajaa niinku motari. Hitto, meillä on 100 tonnia massi. Voitais tehdä vähän lisää tommosia niinku mestoja. Tehdään semmonen hospitaali johonkin. Spitaalinen hospitaali. Tossa on aika hyvä paikka sillä. Saada siihen vielä tie ympärille.
Juu. Saisko siihen viereen jotain mukavaa kanssa? No mullahan meni kaikki rahat. Oisko hautuumaa? Ei kyllä ihan mahu. Paljon sitä mennä maksaa? 60 donaa. Onpa se pieni. Mites poliisien laitos? Niki on 60 tonnia. Nääkin on helvetti pieni. No pitäisikö meidän pistää tämmönen... Tehdään tämmönen toinen poliisilaitos. Totta. Tohon vaan. Se on siinä. Se haluu vettä. No pitäisikö meidän tehdä vielä tommonen... Fire-talo. Tehdä ton näköinen. Siihen niin. Sit jysäytellä vähän puskaa tohon ympärille, se näytä niin tyhmältä. Nui! On se hieno! Mua vähän aivastuttaa. Ei saa, että... No sinnehän ne rahat menikään näppärästi. Alright. Hei, jätä tää episode tähän taas. Tää on tämmönen parikymmentä minsaa jo ollut. Elos tää video. Häh? Tääks mutta vielä eka silleen niinku, ennen kuin lähetään. Tää on tommonen uus roskis tänne näin. Noin. Ja noin. Noni. Tähän on hyvä jättää. Roskiksi tuli lisää. Ja tota, sillä lailla. Katsotaan vielä nopea, paljon meillä on. Onhan siellä liikennettä. 490 per viikki. Nice. Alright. Oh, aurinko taas rupesi paistamaan kivasti, niin homma rupee kuseen ja tälleen. Hyvin voi jättää tämän siis tähän näin. Alright, en muuta, mutta että nähdään taas ja ihmetellään ja tälleen näin. Moro moro!